Jes, aloitetaan lehdistilaisuus. Kohdat, Lahti Basketball. Aloitetaan vierasjoukkueella. Let's start with the players, Kohdat. BJ Raymond, your comments about the game. I think Lahti, they played a good game. They played with a lot of heart. You know, they got beat. Badges out, got hit in the mouth right from the start of the last game. And I think in their film session, Pietti got on them. And you could tell by the way they came out that they were a hungry team. And maybe they were hungry from the beginning, and we withstanded that, you know. But they were home, they had the home court, and they, you know, made shots down the stretch, they made plays down the stretch, but circling back to us, I think we showed something in ourselves as a young team together, that down 15 on the road could go either way. We didn't point the fingers at each other. We dug deep, and we tried to fight back as hard as we could. And we didn't hang our heads. We didn't start cussing each other out or yelling, or you do this and you do that. So I think we only have the way to go up. They played a great game, and they could have beat a team by 40 or 50 tonight. And I feel like that we showed something to ourselves, not to the rest of the league, but to ourselves. Okay. Great, thank you. Any questions from the press? Okay, thank you. Good job. Jatketaan valmennuksen kanssa. Ville Turi, kommenttitilan ottelusta. Kuoda verta tuosta korkista, onko kellään mitään paperia? Onnistui tuolla limulla avaamaan sormi. Joo, kommentit pelistä, niin löysikö Vesku? Tossa. Joo, täällä oli Vesku. Kiitos. Joo, tiedettiin tasan tarkkaan, mitä on tulossa. Elikkä oltiin puhuttu nyt, no itse pääsin eilen vasta, kun olin karanteenissa, mutta pääsin eilen treeneihin ja katsottiin filmiltä viime vuoden prässiä, minkälaista se on, ja tiesin, että Pietiä otti päähän tosi paljon Salossa, ettei se ihan lähtenyt siellä. Pelaajat on vähän erilaisia tänä vuonna kuin viime vuonna, niin varmaan joutuu työntämään niitä vähän enemmän, että saa sen saman irti koko kentällä, mitä heillä viime vuonna oli parhaimmillaan. Mutta oli meillä vaikeaa tänään niin kuin saada mitään kunnolla käyntiin, koska heidän prässi oli nyt vaan niin kovaa. Ja sitten kun se oli vaihtava miespuolustus aika ylhäällä, tuli meidän kaikki screenit, me ei oikein saatu siitä mitään. Sitten me ei oikein tänään osattu vielä tietää, että mitä sitten kun vaihtaa, että kuinka käytettäisiin vaikka piitseitä sisällä tai jotain. Että se meni vähän semmoiseksi käsipallohyökkäämiseksi kaarella. Ja niin kuin piitsei sanoi, ne tuli aivan älyttömän lujaa niin kuin ekaan erään, niin kuin nyrkkeilijä yrittäisi tyrmätä vastustajaa. Me pysyttiin siinä mun mielestä aika hyvin että niin kuin selvittiin siitä ekasta myrskystä ja tehtiin mun mielestä tästä aika hyvä peli, sillä mekään ei oltu niin kuin ollenkaan ihan paskoja. He vaan nyt kotikentällä osu kaikki suoraan transitionista, yksi syöttö heti pallo ilmaan, niin kuin heidän gameplani on, he noudatti sitä. Ja nyt oli toi päivä. Me yritettiin sanoa, että niin lujaa alas kuin pääsee, että saadaan vaan niin kuin se eka aalto pysäytettyä. Sitten kun me pelattiin 5 vastaan 5 heitä vastaan, niin oikeastaan he ei saanut juuri mitään. Mutta me ei tänään vaan selvitty siitä, kuinka lujaa he tuli. Itse ehkä annoin sen kolmannen jakson alussa, annoin sen viisikon olla liian kauan kentällä, vaikeutti meidän rotaatiota pikkusen toisella puoliajalla. Mutta en usko, että se oli kuitenkaan syy lopussa. Sitten löytyi hyvä viisikko, vaikka siellä oli vähän isompia kavereita sillä hetkellä kentällä, niin saatiin vielä ranikin siihen loppuun. Ja niin kuin Pietsi sanoi, hyviä asioita niin kuin siinä jätkien persoonassa, että kaikki taisteli loppuun asti. Ja Lahti otti 10 hyökkäyslevyä ekapuolialla, 6 tokapuoliajalla. Meillä ei ollut yhtään, mun mielestä ekalla 7 tokalla. Pystyttiin, niin kuin, tämä oli ylivoimaisesti intensiivisen peli, mitä meillä on ollut. Ja me pystyttiin niin kuin nostaa sitä mun mielestä semmoista irtopallotaistelua sellaista toiselle puolijalle, mutta meidän hyökkääminen oli vaikeampaa toisella puolijalla. Paljon mukaan otettavaa. Mun mielestä Lahti opetti meille paljon, miten pelataan prässiä vastaan. Karhulla se ei tule olemaan yhtään huonompi intensiivinen prässi lauantaina, että kerralliharjoitus tavallaan Derbyä kohtaan on mun mielestä aika hyvä tänään, että aika monta jätkää, joka meillä käsitteli palloa tänään, ja
paljon hyviä asioita. Yes. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Onko lehdistellä vielä? No sen verran voisin kysyä, että aika harvoin Aatto jää tällaisia lukemia, mitä tänään. Niin näetkö sä, että se oli just se Lahden puolustuksen hyvyys, joka sen teki? No mä uskon, että se johtui tänään siitä, että siinä on niin kova paine, että Antto joutui tosi koville siellä takakentällä, kun se tuo palloa. Välillä toki Chris teki sitä hyvin, Stokli teki sitä hyvin. Stokli pystyi yleensä aina vielä tänään voittaa miehensä, mutta me ei ihan pystytty aina tehdä siitä korjaa. Että niin kuin kun me olisi päästy vielä fiksummin, että jos sä pystyt itse tehdä, niin tee, mutta jos et, niin syötä ulos ekstra syöttöä kolkkipohjaan, niin olisi ehkä pystytty skoraan niin kuin lähelle tuota sataa, mihin olisi tänään vaadittu. Mutta sitten kun me oltiin kaukana korista, käyttäisi palloskriiniä, että siinä oli hirveä aggressiivisuus, ei oikein päästy mihinkään, niin Antto ei päässyt omimmilleen. Ei päässyt niin kuin tarpeeksi läheltä käyttämään palloskriinejä tänään ja ei tullut niin kuin semmoista dynamiikkaa ja dynaamista palloskriinin käyttöä, millä niin kuin Antto elää tuossa koripallossa. Että ei missään nimessä ollut helppo peli, mutta Lahti teki asioita aika hyvin Anton niin kuin eliminoimiseksi. Yes. Kiitos. Kiitos. Tsemppiä tulee. Kiitos. No niin. Morjens. Mitä väliä? Sitten jatketaan kotijoukkojen kanssa pelaajista illan palkintojen rohmoa ja Eemi Luuk, kolmatta peliä. No ihan hyvä esitys meiltä. Tultiin oikealla asenteella peliin ja alkuun vähän vastustaja heti kovin heittoi sisään ja vähän annettiin helppoa korea, mutta sitten parannettiin taas puolen jälkeen puolustusta ja ei saanutkaan enää niin helposti korea vastustaja, niin siitä tehtiin parempaa duunia ja sitten hyökkäyslevyihin mentiin hyvin. Että mitäs tuntui kotisali ja viimeinkin yleisöä paikalla, niin vaikuttaako peli? Todellakin vaikuttaa. Tämä oli tosi hienoa nähdä, että noinkin paljon oli katsojat en edes muista, että milloin olisin itse pelannut noin isolle katsomaan. Se oli tosi siistiä, että kyllä se tuo sellaisen erilaisen fiiliksen peliin ja miten siellä pelissä sitten suoriutuu, niin se on kyllä ihan erilaista. Että hienoa, että saadaan nyt katsojia ja vaikuttaa kyllä peliin positiivisesti. Jes, kiitos. Mitäs lehdistöllä kysymys? Pari palkintoa siinä. Olisiko ne tuntunut miltä, jos pelissä olisi käynyt toisin? Eli ei olisi tullut voittoa. No, sanotaanko, että oishan ne silleen ihan hyvältä tuntunut, että kumminkin viime kaudessa niin kuin silleen, että on jotain tehnyt oikein, mutta kyllähän toi niin kuin vielä enemmän lämmittää, kun tuli voitto päälle. Että voisin sanoa, että jos oltaisiin hävitty, niin ei ehkä niin paljon olisi ollut niin iloinen, mutta onneksi tuli voitto ja nyt on pelkkää hymyä. Että no mitkä te seuraavat palkintotavoitteet? No en oikeastaan miettinyt, että enemmän silleen joukkueen menestystä on ajatellut, mutta ehkä kehittyneen pelaaja voisi olla sellainen optimaalinen, että mitä voisi lähteä tavoittelemaan. No, mitäs viime kauden jälkeen on tapahtunut? Näytti, että oli aika paljon vahvempi Eemi tuolla kentällä. Allekirjoitatko sen? No joo, kyllä kesällä tuli treenattua kovaa maajoukkojen kanssa ja sitten täällä. Ja kyllä mä uskon, että mä sain sellaista itsevarmuutta ja ehkä sellaista niin kuin kovuutta vielä lisää tuohon peliin. Että en niin kuin enää niin paljon pelkää tai silleen, että jää jälköihin ja jalkoihin, että nyt kun on yksi kausi jo takana, niin sitä on vähän sitä kokemustakin, että miten tuolla kentällä pitää pelata. Että tuollainen pieni nallakarhu Reimondkaan ei niin tunnu miltään. No ei se enää, että kyllä luun ympärillä on lihas vähän tullut, että kyllä se Reimondikin siellä postissa jotenkin menee vaikka heti kovin heittoon, mutta yes.
Kiitos. Kiitos. Coach Pierre, avaa soi. Mitkä fiilis? On tää kiva kilpailla. Että niinku se, että kun on yleisöä, niin sen jotenkin niinku aistii pelaajista sen fiiliksen. Että on niinku itse sanonut, että ei mulle nyt että ollut helpompi valmentaa kuin rauha maassa, mutta kyllä se kuuluu tähän toukuun, että faneille me tätä tehdään. Ja sen niinku, että se tunnelma on erilainen pukuhuoneessa. Ja kyllä tietysti niinku kaikki kilpaurheilus, kilpajoukkueurheilus mukana olleet tietää, että se on aika uniikki se tunnelma siinä, kun matsi on alkamassa. Ja tietysti nyt vielä kun on alkukauden matsi, että näistä ei ole tullut rutiinia näistä peleistä. Ja toivottavasti ei pidäkään tulla, että kyllä jokainen peli on juhlapäivä. Niin, ja sitten myös se, että kyllä tässä niinku on, mä koen, että osa ammattiurheilussa, niin jotta ammattiurheilussa on mieltä, niin että meillä on niin kuin yhteiskuntavastuu sillä tavalla, että tämä on joillekin ihmisille tosi tärkeä juttu, ja se on niin kuin, että me niin kuin, että ollaan etuoikeutettu, että me saadaan tarjota elämyksiä, ja on niin kuin, koen sen niin kuin todella tärkeänä, ja toivottavasti niin kuin, sitten mahdollisimman moni ihminen osaa nauttia tuosta, ja tietysti sitten myös ihmisille, jotka on tässä niin kuin meidän taustalla, kasaamassa joukkuetta ja että tässä on niinku tosi moni ihminen tekee paljon työtä että ennen kuin toi pallo poppaa ilmaa että niinku moni ihminen osaa tosta nauttia että käy pelissä miten käy mutta sitten että meidän velvollisuus on näyttää siltä että me niinku ollaan sen arvoisia että ainakin taistellaan joka pallosta ja pelataan täysillä että sitten voitto tai ei niin sen näköisiä, että ollaan tehty parhaan. Mitäs sitten illan ottelu? No, sitten niinku lähtökohta oli se, että Kooprilla on niinku erinomaisia 1-1 pelaajia ja lähdettiin niinku koko ajan oli tarkoitus, että pysytään miehen ja korin välissä ja pysäytetään heidän 1-1 ja tulossa oli ensimmäisellä puolella pelitilanne, 2 pisteen pelitilanne heitetty yli 70%. Mutta sitten luotettiin siihen, että tehdään koko ajan töitä ja pistetään vastustaja niin koville kuin mahdollista, niin jossain vaiheessa työ palkitaan. Meillä on niin kuin paljon monta hyvää puolustusta ja sitten toisaalta toinen puoli ja niin kuin pelitilanne heittoprosentti sitten laski huomattavasti, että kyllä niin kuin tuon puolustuksen kautta nyt pystyttiin matsi voittamaan ja sitten tietysti kun saa stoppeja, niin aika paljon helpompi hyökätä, että tässä on erinomaisen avoimen kentän pelaajia, että jos vertaa Salo-peliin, siellä poimittiin koko ajan pallo sukasta, niin kyllä me niitä asioita, mitä käytiin läpi, niin tänään oltiin parempia, toki tietysti vastus oli erilainen, että sitä ei niin voi suoraan verrata, mutta oli niin ihan sellainen olo, että koko ajan niin hallittiin peliä, vaikka vastustaja tekikin vähän helppoja koreaa, niin siellä sun täällä. Et sillä tavalla tietysti näkee, että on nuori joukkue, ettei tuossa vaikka otettiin aika hyväoloinen johto, niin sitten ei ehkä ihan pelattu niin kuin kypsä joukkue, että pelaisi siinä tilanteessa. Mutta tietysti fakta on se, että me ollaan nuori joukkue ja riittävän monta kertaa ollaan tuossa tilanteessa, niin varmaan siitä opitaan. Ja tietysti sinänsä niin kuin hätää ollut, mutta lopun voinut pelata vähän eri tavallakin. Varmaan aika merkittävä tuo rivi Cobrat Antto Nikkarinen. 2 pinnaa, 3 syöttöä, aika hyvin. Joo, ja kyllä meidän niinku kaardit teki kyllä erinomaista työtä antoja vastustajan koko takamiesten kanssa ja sitten vielä se, että paljon onnistuttiin siinä, että se ei ollut pelkästään meidän takamies vastaan heidän takamies, vaan se oli meidän takamies vastaan tai heidän takamies vastaan meidän pointin puolustaja plus koko joukkue, että me onnistuttiin paljon paremmin tukemaan, niin kuin, että se on niin kuin mahdotonta 1-1 prassata koko kentällä, että meillä on niin kuin, halutaan olla siinä organisoitu, että seuraava pelaaja tukee, ja sitten kun se seuraava pelaaja tukee, niin sitten taas se seuraava pelaaja tukee sitä. Ja tänään niin kuin paljon onnistuttiin siinä, mutta vielä tuli sellaisia tilanteita, että
että tuplattiin hyvin, mutta sitten se seuraava pelaaja ei reagoinutkaan enää. Mutta tota, se on prosessi ja tota, me tänään niinku parannettiin siitä selkeästi edelliseen peliin. Että niinku työt tehtiin, oli paljon niinku hyviä puolustuksia, missä niinku 5 pelaajaa teki töitä ja saatiin palkintokin siitä. Yes. Onko lehdistöllä kysymyksiä? No, aika laajalla rintamalla erilaisia onnistumisia. Eemi tuossa olikin jo vahva esitys. Ali tuli vahvasti. Skoraajat siellä, Brand on tietysti kova, mutta esimerkiksi Clark heitteli ensimmäisellä puoliajalla kaikki ohi, mutta jakoi palloa lopussa aika hyvin. Joo, mutta tietysti nuori kaveri ja sitten on, että miten reagoi siihen, että helppoja heittoja menee ohi ja sitten me käytiin sitä tavalla läpi, että ei tarvi mitään muuta kuin ottaa samoja heittoja ja ettei hän vaikuttaa sen puolustamiseen. Ja mun mielestä hän niinku klaarasi sen tosi hienosti sitten loppujen lopuksi ja antoi niinku, ei alkanut helposti tuossa niinku nuori kaveri alkaa pakottaa ja kun yksi heitto menee ohi, niin sitten helppo heitto menee ohi, niin sitten päättää, että ottaa sen seuraavan heiton ja pistää pallon väkisin koriin ja harvoin se niin menee. Et sinänsä niinku mun mielestä pelasi toisen puolen niinku oikein hyvin ja toi stoppeja ja levypalloja ja syöttöjä ja oli niinku tietysti aika isossa roolissa siinä vaiheessa, kun Ali pääsi noin rankkarivolkit heittelyyn, niin taisi olla kaikissa niissä korinjohtava syöttö just Chrisille. Nopea pieti toi vastustajan valmentaja ja sanoi, että et niinku silloin kun he pääsivät pelaamaan niinku 5-5 niinku puolustuksessa, niin niinku pärjäsi ja tuotti teille niinku vaikeuksia, niin miten sä näet niinku jatkossa nyt niinku hitaan hyökkäyksen semmoiset niinku kohdat, että siitäkin alkaa sitten syntyä, onko siinä niinku jotain? No siis pallon liike. Ja sitten saadaan oikeat pelaajat tekemään oikeita juttuja ja kyllä me niinku tänään silloin kun meillä liike pysähtyi, niin tota, silloin me ei näytetty kovin hyviltä, että kyllä niinku näkisin, että me ollaan itse pahimpia vihulaisia, että tietysti tuo on niinku erilainen tuo hyökkääminen, että siinä on niinku, se ei ole varsinaisia settejä, vaan se on niinku hyökkäystapa, niin se on vähän hitaampi se prosessi, mutta nyt mun mielestä meillä on riittävästi talenttia siihen, että ja sitten me koitetaan vähän tota paremmin roolittaa tota joukkuetta. Ja kyllä meillä on tarkoitus tässä, että me ensi viikolla, kun on viikkoaikaa harjoitella, niin me tuodaan tota, luultavasti ensi viikolla tuodaan yksi uusi avaus, mikä on vähän settimäinen avaus. Se tuo sitten vähän parempaa floota joka tapauksessa silloin, kun me jäädään jumiin. Mutta koitetaan olla aika varovaisia, ettei niinku, ei lähdetä siihen, että koitetaan niinku oppimalla tota hyökkäystä niin löytää mahdollisimman paljon ratkaisuja eikä niin, että tuomalla uutta tavaraa. Yes. Kiitoksia kaikille. Päätetään lehdistötilaisuus.